Ja näin saadaan miniluokka tuonne lauteille lämpimille ja lähdetään Aleksin kanssa tuonne yläkertaan pikkuhiljaa. Muistakaa, juniorit ja seniorit ovat vaihtaneet paikkaa tuossa aikataulussa. Joten juniorit ja seniorit ovat vaihtaneet paikkaa aikataulussa. Muistakaa kuljettajat ja huoltajat. No niin, tästä lähdetään minien viimeiseen kilpailuun lasunnuntaipäivälle ja palupaikkamies numero 100 Mark Dubniski on ajamassa huikaa viikonloppua. Kakkosena Joni Heikkilä, Veeti Rajala kolmanseen ruutuun, Ruben Wold, Vili Hakala, kaikki on valmista. Viimeiseen finaaliin ja siitä lähtee! Sinne lähtee Dubniski kärkeen ja Heikkilä yrittää sieltä heti haastaa. Rajala ottaa hyvän lähdön! Sieltä tullaan, kärkipaikka vaihtuu siellä niin ja Dubniski taistelee siellä Veeti Rajalan ja kumppaneiden kanssa ja nyt on siisti lähtö tällä hetkellä, eikä taida ketään jäädä ensimmäisellä kierroksella ainakaan vielä. Dubniski kärkeen, Heikkilä, Rajala, kumppanit siellä seuraa, nyt tapahtuu keskivaiheella sitten ja ai, siellä on pientä tilannetta tällä hetkellä. Sinne jää autoja jälleen. No, Dubniski tulee täältä. Pieni tilanne oli päällä ja tämähän on tietenkin taas se lähtö, jolloin it's my time to shine, koska Aleksilla on pieni oma lehmä ojassa tässä niin sanotusti, mutta ei siitä sen enempää. Miniluokkaa mennään toista A-finaalia. 20 kierrosta vähän, on vähennetty nyt sitten tähän, eli 20 kierrosta ajetaan. Ja punainen lippu tulee sitten saman tien myös uudestaan tässä lähdössä. Ja... jaha, no niin, niinpä se onkin. Siellä on nyt sen verran kuitenkin sitten tilanne päälle, eli laitetaan tuosta. Toinen minilähtö ja toinen punainen lippu nyt, tässä on kyllä keskustelupaikka. Kyllä tässä pieni keskustelupaikka on, varsinkin ehkä tuosta ajamisesta ja muusta, mutta kyllä näyttää siltä, että Peter Railakari ainakin hyppää tuonne lanssiin, joten se lähtee liikkeelle ihan näillä näppäimillä. Ja punainen lippu, eli lähtö keskeytetään. No niin. Siellä on taas muutama kuljettaja joutunut jättämään leikin kesken ja toivotaan, että mitään pahempaa siellä ei ole tapahtunut ja saadaan jälleen kilpailu jatkumaan toisen kerran, saadaan joudutaan ambulanssi tuomaan tässä lähdössä minien finaalissa kehiin ja nyt katsotaan sitten, miten tämä homma jatkuu.
No niin, katsotaan mikä siellä on keisiä, kun kokonaista kierrosta ei keritty ajaa, niin laitetaan nuo kuljettajat oikeaan ja alkuperäiseen lähtöjärjestykseen tässä kohtaa. Ja näköjään muutama auto sieltä kuljetetaan poiskin nyt tässä vaiheessa, mutta tärkeintä on tietysti, että kuljettaja itse tuolla on kunnossa. Ja koetetaan saada hommat pakettiin, eihän tässä sen kummempaa ole, että päästään jatkamaan nyt sitten tätä minien toista finaalia. Ja minien toisen finaalin jälkeen tulee seniorit, ei juniorit, vaan seniorit ensin ja sen jälkeen junnuluokat. Joten eli tämä minin lähdön jälkeen senior-luokka. Tässä kohtaa kilpailujohto tuolla tosissaan pohtii, että kuinka monta kierrosta ajetaan nyt sitten tämän lähdön loppuun. Kuljettajalla ei kuulemma ole sen suurempaa hätää tuolla ambulanssissa, eli kaikki siltä osin hyvin siellä jalka on nähtävästi jonkunnäköiseen kuntoon mennyt, mutta ei siitä sen enempää. Hän on suurin piirtein kunnossa ja ainakin yhdessä kappaleessa vielä, joten ei mitään hätää. Tässä välissä kerkeitte käydä hakemassa perinteisen rallimakkaran tuossa Aleksin kanssa. Tempastiin läsken nakit huiviin niin sanotusti. Ja oli oikein maukas makkara, 2 euroa kappale se tuolta on, joten niin kuin vain 24 MX telttaa kohti. Kyllä rallimakkaraa kannattaa aina kannattaa ja käydä hakemassa. Se on aina näissä racingeissa ja kahviota pitää tukea. Ja mini lähtö kuumaakin kuumempi ja katsotaan. Miten siellä sitten saadaan tämä lähtö järjestetty uudestaan ja nuorukaiset matkaan? Ja muistakaa, että tämän jälkeen ajetaan sitten senior-lähtö, ei junior-lähtöä, vaan senior-lähtö ensin ja sen jälkeen junior-lähtö.
No niin, tässä odotellaan, että saadaan hommat kuntoon ja otetaan tilannetta haltuun ja saadaan nämä sankarit sitten uudestaan kehiin. Niin se vaan menee, että homma toimii ja saadaan tämä kakkosfinaali käyntiin ja täällä on todellakin juniorit ja seniorit ja masterit ja sifterit sitten vielä kadetteineen, päivineen, silmien edessä, eli tässä hiukka aikataulu venyy ja kuunnellaan vähän musiikkia sen aikaa. Eli 16 kierrosta ajetaan nyt, kun saadaan tuo minin lähtö tuolta tulille, niin 16 ajokierrosta veivataan, eli alkuperäisestä miinus 3. Ja nyt siellä sitten laitellaan vielä kuljettajat oikeisiin järjestyksiin, ja mennään nyt sitten tällä alkuperäisellä lähtöjärjestyksellä, jotta saadaan nyt sitten mahdollisimman tasaväkinen kilpa. Liput pois ja piiloon sanottiin tuolla rammarissa ja niin se tarkoittaa, että päästään nyt sitten tämä minin rundi lähettämään tästä matkaa. No niin, eli gentlemen start your engine, gentlemen and ladies. Tässä on naisiakin mukana, pitää muistaa. Dubniski sai hyvän lähdön, Heikkilä on siinä mukana, Rajalla oli myös näitä voittajia tässä lähdössä, mutta nyt katsotaan, homma pitää tehdä uudestaan. Mielenkiintoista on se, että tosiaan tässä lähdössä sitten ajetaan tuon A-finaalin mukaisessa kierrosajoissa, eli niin on saatu tämä lähtötaulukko ja Dubniski ajoi siinä nopeamman kierrossa ja sen takia hän lähtee paaluuta. Heikkilä oli toinen kierrosajoissa, Rajalla kolmas. Rajalla veti, Rajalla on noussut hienosti mukaan tähän hommaan. Ruben Volt, lähtee voittaja, Vili Hakala, Haapalainen, Graaf, Taskinen, Blankeen, Koivula, Dani Vasiljev, Daniel Wahlberg, eilispäivän kova menestyjä vastaan, lähtee ruudusta 14. No, nyt on kaikki jälleen valmista. Nyt toivotaan, että mitään hassumpaa ei satu, että saadaan tämä lähtö nätisti käyntiin. Ja
Sitä myöten päästään katsomaan kukaan kuka. Numero 100, Mark Dubnitski, on pakko tehdä se sama homma uudestaan. Otti äsken hyvän lähdön. Mitä pystyy tekemään Joni Heikkilä, joka ajaa Tuukka Taposen vanhalla pyssyllä, millä on voitettu kisoja, ja niin myös Heikkilän käskyttämänä sillä pystyy ajaa palkintopalleille. Mutta nyt katsotaan, mitä käy nytten. Joni Heikkilä oli kolmas ensimmäisessä lähdössä, nyt lähtee ruudusta kaksi, katsotaan. Rajala oli ensimmäisen lähden viitonen ja siitä lähdetään. Kaikki on valmista ja Dubnitski saa jälleen hyvän lähdön. Ja näin saadaan nyt sitten tämän luokka liikenteeseen. Toivottavasti ovat herrasmiehiä ja naisia loppuun asti, että saadaan tämänkin erään nyt tästä ajettua. Ja meikäläinenhän joutuu tässä olemaan vähän enemmän yksin äänessä, koska Aleksia jännittää niin, ettei mies pysy pöksyssä. Se on aivan normaalia tässä kohtaa, otetaan tuota nyt sitten taulukin vielä käyttöön. Mulla on täällä joku aivan vanha taulu tällä hetkellä. Ja katsotaan saadaanko tuonne. Kyllä, Dubnitski tällä hetkellä tätä joukkoa vie vietin Rajala, Heikillä, Ruben Volt, Vili Hakala, Antti Haapalen, Carmen Graava, Mikko Taskinen, Joosep Plankkeinen ja Tomas Hassinen. Ja onko niin, että sieltä vaan vääntää Heikkilä kärkeen, vai onko se Rajala, joka siellä, taitaa olla Rajala, joka ottaa kärkipaikan itselleen. Hyvin vääntää Veeti Rajala siellä, hän on palannut. Kyllä se näin taitaa olla, että se on Veeti Rajala, joka tätä joukkoa tuolta johtaa, sen jälkeen Dubnitski, Heikkilä, Volt, Vili Hakala. Katsotaan nyt sitten, onko Dubnitskista kuitenkin tähän nyt sitten Veeti Rajalalle lyöjää niin sanotusti, vaan mikä on kupletin juoni. Hyvännäköisessä possujunassa tässä kohtaa tullaan vielä, ei mitään sen ihmeenpäähän minkä. Tässä luokassa on kyllä sattunut ja tapahtunut tämän viikonlopun aikana kaiken näköistä pikkuhässäkkää ja on lanssia tilattu ja kaikkia muuta, mutta ne on unohdettu tässä kohtaa, kun lähdetään sitten ajamaan kilpaa. Veeti Rajala johdattaa joukkoa, Mark Dubnitski toisena, Joni Heikkilä kolmantena, neljäntenä, Ruben Volt ja viidentenä Vili Hakala. Rajala taistelee kärkipaikasta tällä hetkellä kuin kynsin ja hampain, ja nyt katsotaan, mitä tekee Rajala. Siellä väännetään Dubnitski siinä kakkosena. Rajala vääntää ja sieltä tulee sitten jo Joni Heikkilä Ruben Voltin kanssa. Kova vääntö ja siellä kolmospaikasta ja nytkö hyökätään? Nyt hyökätään sinne. Heikkilä taitaa hyökätä itsensä toiseksi, jos aivan oikein tänne asti näkee. Katsotaan miten tuo taulu muuttuu nyt kun kyllä kakkosektorin ohi mennään. Minun taulu ei muutu yhtään mihinkään sinun taulusta. En tiedä yhtään, mutta kyllä siellä on Veeti Rajalle, joka tätä vie. Dubnitski edelleen toisena on ja siellä taistelee sitten Heikkilä Voltin kanssa. Kyllä se on Ruben Volt, joka on kolmantena. Ai mitä taistelua. Sen, kun vaihtuu. Katsokaa, nyt mennään kolme rinnan jo. Heikkilä siellä ja kuka sieltä tulee ulkokautta kolmanneksi? Se on numero 59, Mikko Taskinen. Kova on kavereilla, nuorilla kavereilla kyllä vääntö, ei voi muuta sanoa. Rajala, Dubnitski, Taskinen. Ja samaan sumppuun sinne taas lyödään 10 kuljettaja. Siellä Hassinen, Vedennikon, Kouvola. Tuosta ei ota kyllä nyt enää Erkkikään selvää. Erkkistä en tiedä, mutta itse en saa selvää tuosta, että kuka siellä on tällä hetkellä missäkin positiossa. Kun kärjessä tapahtuu, Dubnitskillä on kovempi vauhti tällä hetkellä päällä kuin Veeti Rajalalla. Hän on 20 ainakin nopeampi. Nyt katsotaan, tuleeko se ohitus nyt sitten pikkuhiljaa tuossa, vai vieläkö Rajalla saa peitettyä tuota omaa paikkaansa. Koska Mark Dubnitskillä olisi nyt sitten ratkaisun avaimet mennä tästä mahdollisesti voittoon. Taskinen, Hakala, Heikkilä on sitten tuo seuraava kuuma ryhmä, mikä tuosta tulee. Siihen vielä totta kai Kouvola, Vedennikov, Hassinen. Mikähän siellä nyt on Buuki? Siellä tehdään keskialueellakin nousua. Siellä karjassa käydään tiukkaa kamppailua ja
Niin käydään tuolla joka puolella rataa ja on se kyllä todella jännittävä tilanne joka puolella, kun katsoo tuonne radalle. Dubniski lähtee haastamaan siinä sitten kärkipaikkaa ja Veetin Rajala on yllätetty. Rajala on yllätetty siitä. Seuraavana katseet kohtaavat tuossa Taskinen Hakala Volt kohdassa, että minkälainen taistelu tuosta saadaan. Kuka sieltä nyt tulee nopeimpana sitten tähän lähtösuoran mutkaan ulos. Veetin Rajala ei halua antaa missään nimessä periksi. Ei Taskinen, ei Hakala eikä myöskään Volt. Ja näin lähtee sieltä Hakala. Kuittaa Taskisen. Tämä kolmikko pysyy lähes samalla kuin myöskin Vini. Itse asiassa Rupen Volt nostaa itse asiassa tuosta Taskisen ohi, jos oikein näen. Odotellaan, kun mennään tuonne kakkossektorin ohi. Joku tulee sieltä tällä hetkellä pois radaltakin. numerolla Oskari Mikkola tulee tähän varikkosuoralle. Katsotaan mikä buuki siellä on, mutta Mark Dubnitski, Veetin Rajala, Mikko siellä, Taskinen. Ja keskivaiheella mennään nurmikkoa pitkin siellä tällä hetkellä, kun siellä paikat vaihtuu, molemmat pääsevät kuin pääsevätkin jatkamaan. Dubnitski kärkeen, Rajala on toisena. Taskinen kolmantena, Voltti neljäs ja Hakala viidentenä. Siihen vielä Artom Vedennikov saamaan rytäkkää, niin kyllähän meillä on kalakeitto tässä niin sanotusti kyllä esillä. 10,5 kierrosta aina matkaa maaliin tässä kohtaa. Siellä keltaiset liput liehuu ja sinne jää muutama auto sinne kutospisteelle ja näin vaan. Bileet loppuu siellä. Siellä näyttää tällä hetkellä Vedennikov Heikkilä kumppanit. Siinä Heikkilällä on ollut pieniä probleemia. Hän on tällä hetkellä siellä seitsemän ja nyt katsotaan pystyykö Heikkilä vielä nousemaan. Dubnitski tulee tästä Rajala. Voltti, Taskinen, Hakala. Vedennikov, Heikkilä 7, Kouvola 8, Haapalainen 9, Tomas Assinen 10, Karve Graaf, Planken, Vasilev, Abrahamson, Törmänen 14. Ja nyt hakee radalla kyllä paikkaa tuolta koko ajan, että missä kohtaa pääsee tuosta Dubnitskistä ohi. Kun sitten taas kolmikko Volt, Taskinen, Hakala pysyy samassa. He rauhoittavat vähän menoa sieltä. Itse asiassa Hakalalla on nyt vähän parempi maitti päällä tällä hetkellä kuin Taskisella. Mielenkiintoista. Seuraava kuuman ryhmä, Arton Vedennikov, Joni Heikkilä tuosta tulevat kahdestaan kohtuullisen tasaisella väleillä. Sen jälkeen tullaan Kouvola, Hassinen, Graf, Planken. Sieltä vielä sitten Vasilev, Abrahamsson, Törmänen ja Saarinen samoihin rytinöihin. Jesse Saarinen, Emeli Törmänen ja Kimi Tanhi ovat sitten saman tiimin miehiä ja siellä Tani numero 11 tässä juuri kaartaa pääsuoran oikealle ja hän on näitä kilpailukuopuksia 7-8-vuotias kaveri ja siellä Interpidin joukkue painaa. Katsotaan onko sieltä tiimimääräyksiä niin kuin Aix Racing tiimillä aikoinaan oli tai ei ollut ja oli olevinaan vai annetaanko siellä kaverille rehteä kilpailua. Veikkaa, että rehteä kilpailua. Dubniskillä on paikka näyttää hänen omaa osaamisensa. Eilen Ruben Volt voitti tänään samalla. Dubniski olisi sitten voitossa kiinni 8 kierrosta matka maaliin. Nyt siellä on myöskin samalla tavalla Ruben Volt, Mikko Taskeleville ja Hakala porukassa vaihtuu nuo paikat siihen malliin, että onko se Volt, joka sieltä nyt tällä hetkellä tätä kärjessä tulla. Jos ihan oikein näen, ja Hakala olisiko ollut tuossa toisena. Mutta katsotaan, Dubnitski on nyt tällä hetkellä kyllä vahvasti voitossa kiinni. Veetin Rajala ajaa kuin vimmattu häntä tuossa takaa. Kyllä se on Volt, Taskinen, Hakala on tuo järjestys. Tällä hetkellä tuohon paikkoihin 3, 4 ja 5 ei ole pitkään. Taskinen kuittaa sieltä, eikä kuittaakaan. Ruben Volt pitää hyvin omaa paikkansa tuossa, kun Mikko Taskinen yrittää sieltä kuitata itselleen sitä kolmospaikkaa. Haluaa mitalleille, se on varma. Hakee tuota ulkolinjaa, saisiko paremman sieltä lähdön tuonne sisään, kyllä. Ja sitten mennään puskurihippaa siellä ja possujunassa 300. Siellä on Ruben Volt, Mikko Taskinen, Vili Hakala.
Katsotaan nyt sitten, kuka sieltä tulee aivan ensimmäisenä. Onko näin, että sieltä tulee kyllä Mikko Taskinen tästä ryhmästä ensimmäisenä. Sen jälkeen sieltä taitaa tulla Ruben Volt ja sitten Vili Hakala. Katsotaan nyt, kun tullaan tuosta maaliviiva yli, että mikä on kupletin juoni. Dubnitski rajalla aivan omia menoja. Kuusi kierrosta matkaa maaliin ja nyt katsotaan. Rajala vastaan Dubnitski on kärkikamppailu. Volt vastaan Taskinen Hakala. Siinä on tämän kilpailun jännitysnäytelmät. Nyt katsotaan, minkälainen show siitä tulee. Se on varma, että kova show tästä tulee. Ruben Volt, Mikko Taskinen, Vili Hakala, kaikki katsovat synkronoidusti taaksepäin toisiaan, että no mitäs tässä nyt pitäisi tehdä samalla, kun Vili Hakala yrittää sitä Mikko Taskista. Ja nyt tapahtuu kärjessä myöskin. Dubnitski rajalla tulee tähän äskeiseen mutkaan rinta rinnan. Mitenkä sieltä tullaan nyt sitten tähän maalisuoralle? Se on niin, että rajalla kärkeen. Kyllä. Veeti rajalla kärkeen. Ennen oli Veeti veli, nyt on Veeti rajalla. Se on joku Veeti siellä, aina siellä kärjessä on näköjään. Ja se on tällä hetkellä Veeti rajalla. Viisi kierrosta matkaa maaliin ja pikkasta vaille. Veeti rajalla, sipolainen kuljettaja. Mestareiden kilpailun voitto Kangasalla lentolla radalla ja se on hänen uran huippuhetkiä, mutta olisiko tässä tulossa toinen uran huippuhetki? Hän oli PM-kisoissa S30 minisarjassa siellä 6. Juniorsarjassa siellä 3. Hän oli junioreissa viime vuonna kolmos paikalla, mutta nyt ajetaan miniluokkaa ja ajetaan kärjessä ja Veeti rajalla yrittää nousta suurten joukkoon. Haluaa voittoa ja nyt katsotaan, riittääkö sipolaisen nuoren herramiehen meininki voittoon. Rajalla on mennä pikkasen pitkäksi tuolla ramutkassa, mutta katsotaan nyt sitten, kun mennään tuonne ihan taakse, että mitä siellä tapahtuu. Dubnitskillä alkaa olla hyvä maitti päällä, ottaa tuolta ulkolinja, tulee sieltä voimakkaasti nyt sitten sisään, että saa tuohon Rajalan konttiin kiinni. Itsensä kuin magneetti, Ruben Volt, Mikko Taskinen, Vili Hakala. On tuo seuraava ryhmä tuosta. Nyt sitten jännitetään sitä, että missä kohtaa Mark Dubnitski tekee oman ratkaisunsa. 4-3 kierrosta enää kohta matkaa maaliin. Näin se pyörähtää tuokin kello tuohon kolmosen kohdalle. Ja tässä myös historiallista Siipiä Havina. Onko niin, että Parolinin ensimmäinen voitto oli tulossa tässä näin runkomerkkinä. Parolin Veeti Rajalalla ja tuomassa Parolinin tässä Suomessa tässäkin tänä vuonna voittojen tielle. Ja Rajala on siellä vastaan Dubnitski. Dubnitskillä on kyllä todella hyvän näköisiä paikkoja tuossa, on ihan iholla kiinni. On nopeampi kuin Veeti rajalla oikeastaan, jos katsotaan myöskin noita aikoja. No juuri ja juuri, mutta sen verran on kuitenkin nopeampi, jos ihan oikein tuosta nyt katsoa, mutta hyvin peittää kyllä rajalla, ei anna yhtään tilaa, ei mihinkään suuntaan. 2,5 kierrosta matkaa maaliin ja siellä taistellaan. Tähän taisteluun ilmoittautuu myös mukaan nyt sitten Voltti, Ruben Voltti, edellislähdön voittaja, A-finaalin voittaja, on mukana tässä hommassa. Nyt on 3 kauppa, Suomi vastaan Viro. Volt Dubnitski vastaan Veeti rajalla Sipo, joka harrasti myös motocrossia aikoinaan, niin nyt katsotaan, kumpi tulee ja kumpi tämän homman vie. Finaalivoittaja ei ole Dubnitskillä eikä myöskään Veeti rajalla vielä yhtään, ja nyt katsotaan, no tulisiko se tässä, mutta kyllä. Sinne menee Dubnitski. Sieltä Dubnitski iskee saman tien, mutta katsotaan mikä on Rajalan vastine siihen, hän ei anna tilaa. Ei tasanana minkäännäköistä tilaa, se on juuri näin. Täällä yleisöä taputtaa. Yleisö katsotaan taputtaa. Sitten, miten tämä päättyy. Ja kannustaa ja sieltä mennään rinta rinnan. Volt sieltä tulee sitten no Taskinenkin tähän hommaan mukaan. Ja pakko on valmis. Rajala, Dubnitski, Volt, Taskinen, Hakala. Ei herra jestäs, kaikki siellä on jo äitit ja muumit ja kaikki on takajaloillaan, koska vain 1,5 kierrosta on enää matkaa maalia. Joka puolella rataa käydään huimaa kamppailua.
paikassa auringossa. Tällä hetkellä sieltä tulee Veeti Rajalan johdolla, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle. Pystyykö Rajala nousemaan suurten joukkojen voittajien joukkoon ennen kaikkea? Yksi kierros siihen olisi, mutta siinä on 7 kuljettajaa myös haluamassa samaa titteliä itselleen. Rajalan johdolla. Siinä on kakkosena Ruben Voltti, eilispäivän voittaja. Nyt on vielä yksi paikka, lähteekö Voltti sisälle? Rajala vetää luukun kiinni. Rajala vetää todella hyvän näköisesti, mutta Ruben Voltti lähtee sieltä ulkokautta. Ei saa minkäännäköistä. Sitten sieltä tulee sisäkautta Mikko Taskinen. Onko suomalaiset ottamassa kaksoisvoittoa tässä näin Rajalan joukossa? Rajala syöttää Volttia siinä Taskiselle. Sieltä vedetään luukku kiinni. Voltti yrittää porata reiä sinne Rajalan ponttooneihin, mutta se ei löydy. Se ei löydy sieltä. Rajala oikea. Nouseeko hän voittajien joukkoon tässä näin viime vuonna Mini Junior-sarjassa? Kolmos palli koko sarjasta, mutta nyt ajetaan isoa kovaa ja Rajala tulee. Sipoo huutaa, sinne lähtee Volttiväki, oi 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 oi, bar to bar, viimeiseen mutkaan, viimeiseen maineeseen. Ja katsokaa Taskinen, kun sieltä livahtaa, Rajala voittoon, ja vieläkö Taskinen tulee sieltä, annetaan aplodeja. Huima vääntö, Mikko Taskinen siihen vielä toiseksi sieltä ja... Näin se homma toimii. Näin se homma etenee, sanoi Pulkkinen televisiossa. Ja näinhän se homma etenee. Huikea, huikea finaali myöskin tänne. Mennään palkintojaan suuntaan, jonka jälkeen senior-luokan A-finaali. Rajala, Taskinen, Bolt. Olihan järjestys. Rajala, Taskinen. Olihan hienoa reisinkiä ja Veeti Rajala ajoi siinä uran ensimmäisen täällä IAME-sarjassa finaalin. Todella komea veto. No niin, hei, tässä on kaikki nämä minikuljettajat, niin annetaan hei kaikille raikuvat aplodit. Tämä oli näiden ensimmäinen viikonloppu ja kaverit näytti, miten ajataan. Nämä juniorit, nämä on meidän tulevaisuuden toivot. Hyvä, kiitoksia yleisö, kannustetaan näitä. Mennään hakemaan palkinnot niille, kenelle kuuluu ja otetaan A-finaalin palkinnot myös tässä samalla. Eli A-finaalin palkinnot myös. Laine Mikkokin siellä, niin A-finaalin palkittavat, niin...
No niin, mennään ensimmäiseen lähtöön, A-finaali numero 1. Jaetaan sen palkinnot tässä näin saman tien myös pois, eli... No niin, A-lähtö, finaali numero 1. Siellä kolmanneksi numero 8 raikuvat aplodit, Joni Heikkilä. Minä jo. Sitten kakkospaikalle ensimmäisestä lähdöstä. Numero 100, number 100, Mark Dubniski! Ja sen ensimmäisen A-finaalin voittaja, huimaajo, number 127, Ruben Volta! Voltti sinne, niin... Heikkilä on ihan naama mutrussa tuolla, kun tää erä ei mennyt niinku Trömsössä. Noin, pikku hymyhän me saatiin Heikkilällekin siellä, niin se on reisinkiä, se on reisinkiä. Annetaan tälle kolmikolle vielä raikuvat aplodit. Heikkilä, Dubniski ja Volt. Näyttäkääs vähän, Heikkilä näytä vähän pojille, noin sieltä, little celebration, sieltä näytä vähän tuuletusta, hyvä. Ja sitten otetaan tämän lähdön. Tämän lähdön kolme parasta, tuokaa pojat palkinnot siihen, antakaa takas tänne näin. Siellä on italialaiset sen verran mokannut, että meillä on ihan kaikkia kannuja vielä, tää valitettavasti oo. Nää saadaan sitten teille henkilökohtaisesti. Mennään tähän lähtöön, final number 2, third place, kolmas paikka. 127, Ruben Volt, back to the podium. Sinne kaveri veti U-käännöksen siinä, niin no, tulehan näitä. Äsken oltiin ykkös, nyt oltiin kolmas. Sitten second, kakkonen, nyt on uusi kamera, numero 59, Mikko Taskinen! Ja nyt on hymyä Taskisella siellä, näyttää miten homma toimii. Ja sitten urassa ensimmäisen itäläisenkin voittoon, Raiko Atabloi, Parolin kuljettaja, numero 21, Sipo Veeti Rajala! Veeti siellä kättelee kaikkia. Sitten tuo himottu ykköskannu Veetille. Siitä lähtee ja tuuletukset sitten vielä kehiin. Annetaan aplodit kaikille kolmelle. Voltti, Taskinen, Rajala. Numero uno Rajala näyttää siellä ylös. Ja ensimmäisen finaalin ruuki, onko me palkinnot? Ruukien palkinnot, otetaan se vielä tähän näin, eli ensimmäisen finaalin ruuki, eli tulokaspalkinnot. Kolmanneksi numero 88, Leevi Hautamäki. Onko Leevi Hautamäki paikalla? Tulokaspalkintoja, eli näitä ensikertalaisia. Leevi Hautamäki numero 8, saako tulla tänne jo, autosta noustu pois? Tänne vaan Hautamäki. Kakkonen numero 25, Oskari Mikkola. Annetaan Mikkolalle aplodeja, Oskari, tänne näin, saat ruukien numero 2. Leevi Hautamäki sinne kolmos paikalle, saat palkinnon sieltä. Sitten ruukien numero 1, siellä 19, Jesse Saarinen. Missä on Saarinen? Saarisen Jesselle vielä palkinto. Palkinto siihen. Saarinen, onko Jesse Saarinen numero 52 paikalla, ruukie. Sieltä tulee, mistä tulee? Sieltä, katsokaa kuinka pieni. Annetaan aikataplet Saariselle. Sieltä saapuu, oli totaalissa siellä 19. No niin, sinne keskikorokkeelle Jesse. Tää on tuttu paikka sulle, hei. Näitä tulee tulemaan lisää, näitä. Paikka Jesse siellä näin kypärä päässä siinä valmiina hyökkäämään vielä, jos tulee vielä kutsu seuraavaan lähtöön, niin Jesse on valmiina. Näytä